Se on moro, moro ja moro, moro, moro. Ja oikein hyvää huomenta kaikille. Ajattelin tässä jaksossa kertoa parista koulukokemuksesta, kun nyt alkoi koulut ja lapset näkyy olevan tuolla koulutiellä. Ja näytti, että vuosi lähti taas käyntiin, niin sen kunniaksi. Tää on flamingo. Joo, mulla on 2 semmoista koulukokemusta, jotka voisin kertoa. Ensinnäkin näistä pehmoleluista tuli mieleen se, että minä olin silloin kouluaikana aika kova semmoinen pehmolelufani. Niin mulla kävi silleen, että minä menin kouluun ja sitten mulla oli aina reppu täynnä niitä pehmoleluja. Niin sitten kun tulikin se koulun kevätjuhla, minä yllätyin sitten, kun mulle tuli semmonen kutsu sinne lavalle. Niin minä voitinkin semmosen vuoden pehmoleludiplomin. Koska minä olin niin monesti niillä pehmoleluilla ollut sitten siellä koulussa, joka olikin vähän sille ehkä vähän koominen yhdistelmä siinä mielessä, että mulla oli semmoset aika mustat vaatteet ja saattoi olla vähän pitkäkin tukka, niin sitten minä niitä kuitenkin niitä pehmoleluja kantelin sinne kouluun, niin se oli varmaan aikamoinen kontrasti sitten siinä hommassa. No sitten toinen. Tää on se jakson pääpointti. Elikkä mulla nyt näytti olevan tuolla kanavalla, katsotaan nyt. Kanavalla on 739 tilaajaa. Ja tää tarina liittyy siihen, minkälainen sitten minun 1000 tilaaja haaste tulee olemaan. Elikkä mulla on silleen niinku tarkoituksena, että kun minähän olin silloin kouluaikaa myöskin kova syömään munkkia. Ja minä kävin aina välitunnilla ostamassa munkkipussin, saatoin ostaa sen, sillä kyllä sitten korvasin lounaan, mikä oli tosi typerää sinänsä, mutta kuitenkin, niin aika usein tuli käytyä ostaa niitä munkkeja. Ja sitten mässäilin niitä aika paljon siellä koulussa, niin kas kummaa. Siinähän kävikin sitten sillä, että koulussa järjestettiin munkinsyöntikilpailu. Ja minä osallistuin siihen ja minä huomasin, että sitten kun mentiin siihen lavalle, niin ei hitto, että tässä on nyt koulun parhaat voimat. Oli semmosia niinku isoja poikia ja minä ajattelin, että en minä pärjää kellekään tässä munkin syönnissä. Niin kuitenkin siinä kävi sitten sillä, että minä voitin sen kilpailun. Siinä piti syödä noita hillomunkkeja minuutin aikana niin monta kuin kerkii. Ja minä taisin syödä jopa 2 tai 3 noin. Niin minä voitin sen koko kisan ja siitä minä olenkin sitten sen jälkeen päätellyt, että minulla on joku erikoiskyky kyllä tuohon munkin syöntiin. Että olisiko se sitten ollut kasvuiässä kun on ollut, niin syleeritys on kehittynyt sitten sen mukaiseksi, että pystyy syömään munkkia nopeasti ja hyvin. Niin minä ajattelin, että sitten kun tulee 1000 tilaajaa täyteen, tässä on vielä jonkun matkaa, niin minä teen semmoisen munkinsyöntikilpailun itteni kanssa, että minä yritän syödä taas sitten minuutissa niin monta munkkia kuin kerkiin. Ja katsotaan sitten, että miten sinne käy. Ja sitten arvon semmoisen munkkilahjakortin sitten kaikkien tilaajien kesken. Semmoinen olisi tarkoituksena. Katsotaan, tulee varmaan ihan hauska juttu. Joo. Semmoista. Voitin tosiaan koko koulun munkinsyöntikisan ja huomasin, että mulla on suuri lahjakkuus sylen erityksessä munkin syöntiin. Niin tämmöisiä pari koulumuistoa tähän rakooseen. Tää on kiva nähdä, kun lapset menee kouluun ja arki alkaa. Semmoista. Ei mulla sen kummempia tällä kertaa, niin jos haluat myöskin haastaa siihen munkinsyöntikilpailuun, niin otahan yhteyttä, niin tehdään vaikka sitten tilaajan kesken sitten tuplakilpailu. Kyllä. Ei mitään, niin
kiitoksia tästä jaksosta ja pistä kanava tilaukseen ja Flamingonkin tilaa tuosta kanavan klik ja klik. Se on moro, moro ja moro. Kiitoksia.